nuhahti. Tuolta saa hyvin jotain siis sellaisia viskoja. Niin. Riemu, tiedätkö, että sinä hakkaat minua koko ajan? Voiko kyllä? Elikkä mun täytyy lähettää se johtaminen koko On teemailikin, mutta mä pitäis käydään läpi sen säännöt joka tapauksessa, vaikka mä kyllä huolehdin niistä käytännön asioista, mutta täytyy sun kuitenkin olla siis tiedät mistä. En se tehnyt vittu keppejä ollenkaan. Ei. Ei sitten ole. Älä vielä, koska mä mietin vaan sitä, että miten se laittaa lukkoon se. Sano se kielä. Sano se elämän ulos. Niin, myös sanoo, että meidän pitää laittaa se lukko ja sammuttaa palot. 5 metrin askeleella sitten menee. Ei ole enää hauskaa.